Tumpi, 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 tuu. Apua, tuolla on poliisi. Nyt on muodonmuutoksen aika. Ho, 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 ho. Hetken, onks tuo mun kaksoisvei? Hei! Moikka, Teppo. Moi. Heuta vaan, kuinka suhisee. Ihan kun pehi katsois, onko ihan aito. Siis, no, kyllä mä ihan aito taidan olla. Mä asun kaksoisveli Seppo. Ei mulla oo kaksoisveliä. Mutta mä voin kertoa sulle se, että on yksi rikollinen, mitä mä oon jahtaamassa. Onks sä muuten poliisi? Kyllä minä poliisi olen. Miksi sun naama väisee noin? Apua, mun naama tärisee. Mun taika-aineen vaikutus taitaa loppua. Apua. Ei kauheena. Apua. Ei, mä jään kiinni. Ei. Siinä pysyt siinä. Ei. Päästäkää minut pois. Sua 50 vuoden kokemusvankeustuomio. 50 vuoden kuluttua. Voitteko päästä minut jo pois? Tasan 50 vuotta sekunnilla on kulunut. Okei, kyllä sä pääst pois. Jee! Mä pääsen pois.